Moikka, moikka, moikka! Mulla on sakset sen takia, että mun paketti tuli vihdoin postista. Ja siellä on mun uudet Jeffrey Campbellin Nightlita Purple Suede kengät. Mä laitan tän postissa tän paketin kiinni tämmöisellä narulla. Mä pystyn kantamaan se helpommin. Mä oon niin jännityksellä odottanut tätä tilannetta. Tää on niin ihanaa! Tosiaan mä tilasin nää mun Jeffrey Campbellin Soulstruck-nimisestä jenkkiläisestä paikasta. Ja nyt mä avaan tän boksin. Tää on ensin tää Soulstruckin oma pahvilaatikko. Mikä tässä on? Mä oon oikeesti niin kun kiduttanut itteeni vielä. Mä kävin kaverin kanssa vielä kaupungilla ja hengasin siellä ja niin kun jouduin odottaa tätä tilannetta vielä niin paljon pidempään kuin mitä mä kuvittelin. Mä omaa tyhmyyttä, kun mä sanoin itse, että haluan lähteä sen kanssa johonkin. Okei, täällä on tietenkin lasku. Sitten täällä on vähän paperia. Ja sitten tämä ihana Jeffrey Campbellin laatikko, mistä toivottavasti löytyy mun ihanat. Hei, täällä oli joku tarra. Tai tämmönen laastari. Shoe Addict. Näkyyköhän se siinä? Soulstruckin oma tämmönen Shoe Addict. Woo! Voidaan heittää ton pois. Elikkä Jeffrey Campbellin, tää on ilmeisesti jonkun käsittääkseni fanin tai jonkun tekemä tää kansi. Tää on tosi ihana. Nyt innolla odottamaan mitä täältä löytyy. Elikkä nää on tämmöisissä yksittäin pakatuissa pusseissa vielä. Ja täältä löytyy mun ihanat Nightlitat. Nää on tosiaan tämmöstä tosi tää on oikeastaan enemmän sähkön sinisen ja semmosen niinkun violetin. No tuoksuu ihan uusilta. Semmonen niinkun sekoitus tää väri. Tää on tosi hieno. Näissä on tosiaan pelkästään vaan tämän nauhakiinnitys, että nämä pitäisi olla tosi tukevat jalassa. Ja tää väli tässä on joku semmonen noin 15 senttiä. Ihanat upeat kengät. Ja mä en näistä oikeasti tosiaankaan maksanut kun sen noin 160. Ja mä postaan sit vielä semmosen videon, missä mä kävelen näillä. Oi, ne tuoksuu niin hyvälle. Ihan kengät. Mä vaan pääsen näillä huomenna heti meneen töihin. Ja näistä tulee varmaan ihan kertaheitolla sitten mun lempparikengät. Mut kun nää on mokkaa, niin mun täytyy ostaa näihin vielä. Jos huomenna sataa, niin mä en voi lähteä näillä käveleen, koska mun täytyy ostaa näistä suojasuihketta. Mä en halua pilata heti näitä kenkiä. Mut tosiaan tässä näin nyt on. Ja mä oikeesti suosittelen, nää on tosi ihanat. Mun varmaan into kiiltää mun silmistä. Ja sit kun mä sain vielä ton hienon boksin, mä en varmaan kehystää sen tohon mun seinälle. Mutta nää saa mun jalat vielä näyttää pieniltä, koska mulla on 3,9 tai no oikeastaan 3,7 puoli-4,1 mun jalka, että mulla on siihen haarukkaan tullut, tai on mun kaikki kengät. Ja mä ajattelin varmaan heti kun mulla tulee seuraavat, niin mä varmaan ostan uudet tai tilaan uudet Soulstruckista, koska on oikeesti tosi hyvä paikka. Ja sit mä tilasin 2 viikkoa mulla meni sen takia, koska mä vähän vitkuttelin ton mun tullikirjeeni kanssa, että mä en oikein tiennyt, että haluanko mä niinku soittaa sinne, että ne tuo sen tuotun paketin niinku huolintaan tänne Tampereelle vai että tekeekö ne sen siellä Vantaalla. Niin sit mä kuitenkin päädyin siihen, että mä annoin niitten tehdä sen huolinnan ja maksan siitä jonkun verran. Mutta nämä on ihanat. Näistä tulee kertaheitolla mun lempikengät. Ja mä vielä sitten postaan sen
kävelyvideon jossain vaiheessa.